Välityspalkkiovertailun Kilpailuta kiinteistön välittäjät -palvelun kautta saat paikkakuntasi kiinteistön välittäjät antamaan parhaat välitystarjouksensa vaivattomasti. Täytä esitiedot tarkasti kilpailutuslomakkeelle ja saat nopeasti tarvitsemaasi kiinteistön välittäjän palvelua juuri tarpeeseesi sopivilta välittäjiltä. Seuraavassa palvelun toiminta tiivistettynä. Antamiesi tietojen perusteella toimestamme valitaan käsityönä enintään 4 eri paikkakunnallasi toimivaa välitystoimistoa. Kunkin toimiston myynnin esimies suosittelee sinulle yhtä välittäjäänsä, joka saa yhteystietosi. Maksimissaan yhteydenottoja tulee siis 4. Kilpailutuksen hyödyt ovat kiistattomat. 1. Saat vuoren varmasti jokaiselta parhaat välitystarjoukset. Tämä siitä syystä, että välityspalkkiovertailun tarjoaman kilpailutuspalvelun kautta profiloidut tietysti äärimmäisen hintatietoiseksi. 2. Jokainen välitysyritys tulee suosituksen perusteella. Suosittelemme sinulle reippaat ja palvelualttiit välitystoimistot. Suomalaisen välitysalan ainoana hinta- ja laatuvertailijana tunnemme paikkakuntasi välitysyritykset jo useamman vuoden kokemuksella. 3. Jokainen välittäjä tulee suosituksen perusteella. Kauttamme tieto asiakkaasta menee suoraan kunkin toimiston myynnin esimiehelle. Välittäjän oma esimies tietää ja tuntee alaistensa taidot sekä sen hetkisen suorituskyvyn paremmin kuin kukaan muu. Näin jokaiselle valitulle välittäjälle saadaan arvokas henkilökohtainen suositus. Täytä nyt kilpailutuslomakkeelle tietosi ja vastaanota alueesi parhaita välitystarjouksia jo parhaimmillaan saman päivän aikana.